ääntä enemmän kuin miesten ääntä. Ja kyselyjen perusteella me tiedämme, että Haavistoa kannattavat enemmän naiset ja sitten Stubb on taas aika vahvasti miesten suosikki. Niin tämä voi kyllä varmasti jonkunlaisen vaalin matemaattisen mutkan myös Samin papereihin tuoda. Ja toisaalta juuri sitten niin, että ennakkoäänestäjät ovat keskimäärin hieman vanhempaa väkeä, jolloin he saattavat olla Stubbin kannalla. 40 sekunnin kuluttua olemme tästä viisaampia ja ehdokkaat valmiina omiensa joukossa, omissa valvojaisissaan, omissa vaalijuhlissaan. Onnea molemmille tasapuolisesti puolisen minuuttia ennakkoäänten tuloon, eli 2 miljoonaa ennakkoääntä. Ja tuttuun tapaan kannatusprosentit ilmestyvät tuohon alalaittaan. Onnea molemmille tasapuolisesti. Kiitos työstä ja uhrautumisesta demokratiaa hyväksi ja samaa ensimmäisen kierroksen ehdokkaille, jotka nyt seuraavat ihan muina kansalaisina omalla sohvalla sitten vaalin tulosta. Ja odottelemme muutaman sekunnin ja sitten saamme ennakkoäänten tuloksen. Ja ennakkoäänissä Alexander Stubb 52,7%, Pekka Haavisto 47,3%. Hyvä alku tälle illalle. Katsotaan, miten käy sitten, kun kaikki äänet on laskettu. Odotitteko enemmän? En odottanut mitään muuta kuin, että saadaan tulos ja hyvältä näyttää. Yli 5% yksikön etumatka. Sitä on jossain pidetty riittävänä takamaan voitto. Onko tuo riittävä, jotta voitte huokaista tämän illan osalta? Asiantuntijat voi päättää sen, että hyvältä toi tällä hetkellä tuntuu, mutta tuossa on vielä paljon ääniä laskematta. Mikä ratkaisi sen, että ennakkoäänissä tällainen äänivyöry? Anteeksi? Mikä ratkaisi sen, että ennakkoäänissä tällainen äänivyöry? Hirveän vaikea sanoa. Tämä on jälleen kerran mun mielestä näissä vaali-illoissa, niin kannattaa ottaa tilanne maltilla ja rauhassa. Lasketaan kaikki äänet ja katsotaan, miten pitkä se riittää. Ajatteletteko, että vaalipäivän äänet voivat vielä muuttaa tulosta? Oikeastaan tällä hetkellä mä en ajattele mitään muuta kuin kiitollisuutta. Tämä on ollut demokratian suuri voitto Suomessa ja mä äärettömän ylpeä kaikista suomalaisista, jotka äänestää. Olette Ylen suorassa lähetyksessä, Pekka Haavisto. Mitä sanotte tuloksesta? No, hieman takamatkalta lähdetään, mutta tämä on mahdollista vaalipäivän äänissä vielä saada kiinni. Eli jännitys tulee säilymään loppuun asti. Naiset ovat äänestäneet teitä hyvin ennakkoon, niin miten sanoisitte, onko nyt jo peli menetetty, kun Stubbin johtoasema on tuollainen? No ei peli ole menetetty, koska varmasti äänestyspäivä on tuonut meille lisää ääniä, mutta kun onko riittävästi lisää, niin se nähdään tässä illan ääntelaskun kestäessä, että täytyy odottaa loppuun asti nämäkin vaalitulokset. Miten sanoisitte, mikä nyt ratkaisee esimerkiksi perussuomalaisten kannattaa täällä